Jyrki Aho, useita kertoja vierasjoukkueen päävalmentajana seisomakatsomon edessä pelanneena. Miltä se möly ja mylvintä tuntuu sinne vaihtoaitioon? Kyllä se tuntuu oikeasti hyvältä, vaikka on vierasjoukkueen aitiossa. Että kyllä niin kuin se, että hallissa on menoja meininkiä, niin kyllä se välittyy niin kuin sinne, vaikka sitä onkin siinä, pelaajat on siinä pelissä kiinni ja valmentajat on siinä pelissä kiinni, mutta kyllä se niin kuin aistii, että sitä kuhinaa on. Ja mun mielestä se on se jääkiekon suola, että se jääkiekon pitää herättää tunteita. Välillä ne on pettymyksiä, välillä ne on hienoja hetkiä ja välillä se on myöskin sitä, että siellä on jännitystä ilmassa ja se on niin kuin parhaimmillaan jääkiekko sitä, että se herättää niitä tunteita. No mitä kuvittelet ja odotat sitten kotijoukkueen puolelta, kuinka paljon lisää virtaa ja energiaa esimerkiksi täysi seisomakatsomo antaa joukkueelle ja valmennukselle? No kyllähän se, että siellä ihmiset huutaa siellä taustalla ja on tuo sen meiningin, niin kyllähän se niin kuin aina se antaa virtaa ja kyllä mun näkemyksen mukaan, niin sen takia S-t on ollut hyvä kotijoukkue, että vieraissa ei välttämättä ole aina niin hyvä viime vuosina ollut, mutta niin kotona se tunne tulee yleisön niin kuin elämisen myötä niin vähän niin kuin automaattisesti helpommin. Entäs uskotko, että se mylvintä ja möly vaikuttaa tuomareihin? Sellainen pieni etu kuitenkin varmasti kelpaa myös silläkin saralla. No se etu kelpaa todellakin, että tekisi mieli sanoa tuomareista jotain, mutta ei nyt sanota sitten se enempää, että ihmisiähän nekin on. Paljon puhutaan myös siitä, että joukkueen on saatava seisomakatsomo syttymään. Miten uskot, että se parhaiten tapahtuu ja miten se Ässien pelitapa sopii tähän seisomakatsomon kulttuuriin? Kyllä se yleisö, se on jännä homma. Joskus vuosien saatossa niin erään pelaajien kanssa juteltiin siitä, että kun yleisö ei syty ja yleisö ei syty, niin mä kysyinkin niiltä siinä, itse asiassa oli kesken peli, mä sanoin, että eiköhän se olisi aika sytyttää, meidän aika sytyttää se yleisö. Ja kyllähän se niin kuin ne taklaukset ja ne laukaukset ja ne tilanteet ja muuttuvat tilanteet, niin sehän siihen ihmisen saa siihen mukaan siihen peliin ja pääsee, niin kuin ihminenkin pääsee siellä katsomossakin heittäytymään ja tuntemaan niin kuin niitä tunteita, mitä tuossa edelläkin mainitsin. Kiitos, huuto jäähyä ja kovaa kannustusta odotellessa. Sitä odotellessa ja sitten siellä on se yksi porukka, joka aina huutelee mulle, niin jatkakaa samaan malliin.